Kyllä piti kauan aikaa funteerata, että Rami oli raaka ja hoki monta kuukautta, että tuun. Musta mun pitää kerätä henkistä kapasiteettia, sitten mä tuun. Enkä kadu kyllä minuuttiakaan. Aika mielenkiintoinen projekti oli kyllä, että kun kuntopiiripohjalla ollaan menty tuossa pidemmän aikaa ja sitten lyötiin yhtäkkiä oikein kunnon ohjelma tuohon tauluun. Varmaan ittiä siinä ensin epäili, mutta ihan turhaa. Kyllä tulokset on näkynyt aika mukavasti. On nousujohteesta ollut koko ajan touhu. Ja kun se näkyy, niin silloin motivaatio kasvaa. Näin se menee. Että jos nyt puhutaan vaikka tuo 1-9 viikkoinen, mikä tuossa vedettiin, niin se, että mistä lähdettiin ja mitä 9 viikon jälkeen näkyy tuolla taulussa, niin aivan jees, mukava mieli. Kyllä se vaikuttaa ihan kaikkeen. Mielialahan ja jaksamiseen ja heräämiseen ja vaikka ruoan suhteen ei ole tehty mitään sellaisia oikein radikaalia, niin se on tullut vähän tässä automaattisesti rinnalla. Vielä katselemaan vähän, miten se suuhun laittaa ja koska. Mäkin olin melko tavallinen tallaaja, kun mä oon tänne ekan kerran tullut. Ehkä normaalia kahelimpi, mutta joka tapauksessa kyllä tää soveltuu kaikille, ketä vaan huvittaa ruveta liikkumaan itsensä eteen tekemään asioita. Ja coachi on viimeisen päällä. Vaikka nyt maastavedostakin ajattelua, että mä ensimmäisen kerran kulutin jotain 100 kiloa täällä, mä ajattelin, mitä helvettiä tässä tapahtuu, niin ei siitä pitkään kun meni piirun vajaa 200. Että ihan ok.